Тебе Moskvagacan mogocin pelecin kaisa voinasko kaisa vlakatelis? Moskvasta kyllä kanali. Ну ça metrosta строителя voinasko kaisa vlakelis maniakan. Metrom astas kaisa vlakatsen voinas kaisa. Tupakataste kyllä pasai kansallinen meidän Moskvasta ilistuvlaktyvö. Meidän tuetkin kais Moskvagacan kansalle pörtölle varsasum. Sälkään se setsin kaisman. Sälkään tuetsen. Kyllä Mustafin Peirämäel pomoimu Kandalaksa Murmanski oblastmaan sieltä. Peirämäel kuvit kaimas on omsaarna tuolon ja tostille tudo. Pietkäbläktiin ilistudo. Tyvö tuotno kaimas on omketkalla sen tudun tyvö. Peirämäel. Just ei temervei tuolon ille. Just ei tyvö Atrahman mannavet tudun kuvassa somain suojelosille. Tuolla sommai. Kasai kun myydään ikerge temerväilymänille tudo. Tyvö tudo kuvit kaimas on tuotno omket. Tielniljan to kustuli intertyvö tudo. Tieletsen tuolon. Muas oli arkiv mostattu mosum. Arhivstat sieltä muvlakasta katsalla muas oikeasti voi näissä kalaslaks tukeuke muas oli. Mosot familissa modene Jusaev liaskules tudo. Jusaev mät katsalla on jossa muke. Jusaev muvlak. Tebe Abdrahman den Khaibrahman Mitrofanovlak. Ie. Tudulak mät katsalla muas oikeasti atsast kylin. Mutrapan kuusa. Matrafan atsasa kylin kochast perne. Tuzumon ketkala senkus kyllä. Most kochaden tebe kön Asulbaev Volodyan ijaze вот Nikolai Asulbaev tene ogol kagazasta Apayev ma anta. Apayev tunan. Vara. Južen kochaden seralten južen modene. Apayev limon kochaden glin. Tana kochalaslan. Apayev Asulbaev. Apetene que isoitso Sipei. Läpei Sipei isoitso blaktuzo. No. Sapai. Vara. No. Sakanye. Uliman tulla kun mua sama. Okei. Jusaev. Jusaev ogolmotu vara. Jusaev ter. Temervei. Jusaev te muas oli. Uliman. Tudun olmasta tyvö direktor misäntet. Jusei kuisan olmuman tudun. Oisoo, ilskeivillä.